Nyt on tärkeä uudistus suunnitteilla. Hallitus suunnittelee perusopetuslain muutosta, jolla määritettäisiin minimitaso oppilaan osaamiselle, sellainen minimitaso, joka pitää saavuttaa ennen kuin voi edetä seuraavalle luokalle. Käytännössä tällä siis pyrittäisiin muun muassa siihen, että niin sanotuilla armovitosilla ei voisi enää edetä luokalta seuraavalle, vaan oppilaan pitää osata oikeasti tietyt asiat, jotta hän voi siirtyä seuraavalle luokka-asteelle. Kun otetaan huomioon se tosiseikka, että Suomessa on valmistunut ja ilmeisesti valmistuu yhä edelleen peruskoulusta sellaisiakin oppilaita, joilla ei yksinkertaisesti riitä vaikkapa lukutaito siihen, että he pärjäisivät työelämässä tai jatko-opinnoissa kunnolla, niin tämä uudistus olisi kyllä todellakin paikallaan. Se, että oppilas päästetään puutteellisten tietojen ja taitojen kerran seuraavalle luokka-asteelle, ei ole sen paremmin tämän oppilaan itsensä kuin myöskään yhteiskunnan etu. Esimerkiksi just tämä riittävä lukutaito on aivan perustavanlaatuinen taito, mikä pitää osata, jotta voi yhteiskunnassa pärjätä. Toivottavasti tämä muutos saadaan vietyä läpi ja toivottavasti sillä kyetään puuttumaan tähän edellä mainittuun epäkohtaan.